No niin, nyt granaatti energiaa. Tämä on Buried Alive maku. Tämä granaatti energia on semmoinen kai lisäravinne henkinen myös urheilijoille. Brändi näiltä olen testannut muun muassa sellaista patukkaa. Proteiinipainotteista. Tässä on 5 kilokaloria, mutta mistä se tulee? Se onkin aika sekavaa. Se ei oikein käy ilmi, koska tässä ei ole proteiinia, eikä ole kuitua, eikä hiilareita, eikä rasvaa, joten aika mystinen juoma. Voiko tämä pitää paikkansa? No, sitten on ihan perinteiset B-vitamiinit ja magnesiumia myös, sitä ei kai kaikissa ole. Ihan sitten BCAA:ta 211 suhteessa. Eli kuntoilijalle soveltuva juoma. Itse jumppasin jo aamusta, joten en nyt sitten tästä saa etua. 155 milligrammaa on kofeiinia, elektrolyyttejäkin ja vitamiineja on 100% suositellusta päivittäisannoksesta. Ja se BCA. Joo. 330. Näitä on aika paljon erilaisia. Jostain syystä mä ostin vain yhden. Ehkä käsitila ei riittänyt. Seuraavaksi sitten, nyt kun muistan mikä tämä on, mikä tuli ostettua, niin voidaan ottaa ne seuraavat. Joo, mun mielikuva tästä brändistä on, että niillä on aika kalliita, mutta kai hyvälaatuisia ne patukat ja muut tuotteet. En ole niitä sen kummemmin testannut, mutta hintalapusta päätellen. Aika makeen huonen tämmönen vähän, että varmaan kun juoni niin voi ruveta oksettamaan. No maku on itse asiassa vähän vaatimattomampi ja aika miellyttävä. Jälkimaku vähän makeen, mutta kai tätä nyt 330 menee. Mutta niin, perusmarjaisa, ei sen ihmeellisempi kuin moni muukaan marjanmakunen. Perus 3/5 juomaa.